Mukavaa keskiviikkopäivää. Finlandia maratonin alustavaa viikkoa. Finlandia maraton juostaan lauantaina, valonkyyppi perjantaina. Onhan siinä muitakin matkoja maratonin lisäksi. Mutta tämmöisen toimitsijapaidan sain, kun olen toimitsijana siellä ainakin lauantaina maratonin kärkipyöräilijänä. Tänään tarkoitus on käsitellä pöydällä näkyviä, en tiedä näkyykö, mutta kenkiä. Tämmöisen taulun veli teki tuossa jokunen vuosi sitten. Tässä näkyy kenkiä. En tiedä näkyy kuinka hyvin. Käyn ne äkkiä läpi, mitä täällä löytyy. Täällä on Nike Adidasta. Sitten Nike. Ja piikkarit, toiset piikkarit, jopa karhut löytyy tuolta. Mutta tämmöisellä, en tiedä onko yhtään tutun näköistä, niin vedettiin, tai vedin aikaisemmin. Sitten tuohon, vedit harrastaa valokuvausta, niin teki tämmöisen ison kuvan sitten näistä mun vanhoista kengistä, yli 10 vuotta vanhoista piikkareista sitten. Tämmöisetkin on ollut, nämä maastojuoksupiikkarit, Nikein. Cross country, en ole varma mikä sitten on. Tällaiset oli siis tosi hyvät jo. Näissä oli vähän vaimennusta. Tää on mikä tämä nyt olikaan, Adizero. Tää on tämmönen pikkasen paksupohjaisempi verrattuna tähän ohupohjaisempaan. Oliko tääkin Adizero? Joo, kyllä. Mun mielestä Niklas Sanders taisi näillä vetää 3.36 lähelle edellistä Suomen ennätystä. Nämähän on tosiaan tällaiset äärimmäiset ohut pohjat, kevyet, mutta ei tosiaan hiilikuitua, mitä nykyaikaisissa piikkareissa on. Mullakin on ne Dragonflyt, niissä on vaimennusta ja tää on jäykkä. Ei ole hiilikuitua niissä, mutta on se levy. Sitten käydään läpi epäonnistuneita ostoksia. Tää on 1080 Fresh Form New Balance. Tässä tää oli ihan lerppu tää kantapää. XL:stä sain, halvalla ostin, en ole käyttänyt, melkein iskemättömät. Sitten taas lempparit, New Balancen 880. Näitä mulla on nytkin tuossa 4 paria, 2 aika kuluneita. Tää on vähän vanhempaa mallia, tarjouksesta ostettu. Uudempi on sitten tämän näköinen musta, tosiaan kanssa New Balancen 880. Sitten vanhoja kenkiä, Lunaracer kisakenkä. Tää oli tää sininen, näilläkin on alle 6-7 juossu. Laiton triathlon kisoja varten nauhat, jossain vaiheessa pikakiinnitys. Mutta se edeltävä malli, näillä meni 6604 ja 22134 Jyväskylässä 2009. Eli nää on ne mun parhaat kisakengät kautta aikojen. Muita kisakenkiä. Tää on se, mikäs tää oli Nikein tuo? Mikäs tää? Air Streak, joo. Ohutpohjainen. Aikanaan jopa ratakympillä käytetty. Ehkä joku peti maantiekymppiä. Tuskin maratonia kuitenkaan, että näissä on tosi ohut pohja. Sitten kisakenkiä vielä vanhempia. Adidas alakorvelta, Anterolta ostettu. Nämä on aika hyväkuntoiset edelleenkin. Adizerot. Näillä on jotakin maastojuoksukisoja vedellyt ja kumi on vähän jo kovettunutta, mutta ihan hyvät kengät. Siitä on ollut ihan niitä yksi parhaimmista. Sitten oli tämä Boosti-teknologia. Tuli tuossa 2010. Tämmöinen pohjarakenne, pehmeä, kimmosa siihen aikaan. Paras, mitä markkinoilla oli. Tää oli sitä Adizero Adiosta. Tää oli sitten se kisaversio. Näitä mulla löytyy kolme paria. En tiedä muistaako kukaan näitä. Näitä edelleen vetotossuina käyttänyt. Hyvä on se, että luonnollinen askellus. Ei hiilikuitu siellä kimmauta ja koko jalka tekee töitä. Ei tule ylimääräisiä rasituksia esimerkiksi takareiteen. Itsellä takareisivaivat osittain on saattanut johtua noista
hiilikuiduista. Siirrytään hiilikuituihin tässä välissä. Nämähän oli parhaat, edelleenkin Vaporflyt on. Ostin yli 300 eurolla silloin, kun tuli markkinoille jonkun välittäjän kautta. Tämähän on ihan kivikova hiilikuitulevy siellä. Aggressiivit siinä maassa. Nämä kyllä vimpauttaa eteenpäin. Ja ihan parhaat mahdolliset nopeuden puolesta. Tosiaan rasitusta saattaa tulla tosiaan takareisiin tai muualle näillä juoksemalla. Sitten on New Balancen Fuel Cell. Tässä on tämä reenikenkänä ollut hyvä. Tämä oli tuo, mikäs malli tämä nyt olikaan. Fuel Cell RC Elite. Eli tämä on se vähän ilmeisesti kisaversio. Aika pehmeä on, mutta hiilikuitua ja näin. Ehkä näillä vedän perjantaina sitten valonkympin. Pohja on aika pitävä, niin kuin näkyy. Hiilikuitua on myös näissä. Fuel Cell Supercomp. Ei lailliset, koska pohja on niin paksu. Kisakenkänä ei. Täältä löytyy hiilikuitu. Levy kans. Mukavasti pompauttaa. Josko vähän tunnottomat, mutta kohtuu nopeet ja ihan niin kuin reenikenkinä näitä käytän jatkossakin. Kisakenkinä sitten Metaspeed Sky, uusimmat multa. Muun muassa nämä ja moni muukin Tempo Running Storesta saadut. Nämä on kans jäykät, hiilikuitulevyä on ehkä vähän pehmeähkö tuntuma. Ja tämä droppi ei ole sen verran niin paljon kuin Nikeissa on, että ei ehkä sen puolesta suosikkeihin kuulu, mutta hyvä, yksi parhaista hiilikuitukengistä. Sitten Asicsin tämä Nova Blast, tämä on semmoinen kohtuu uusi. Nämä oli pikkasen väljät mun jalkaan, mutta Asicsin näitä melko uusia. Tomi kannalta myös ollut kohtuukovassa käytössä, niin kuin näkyy. Mutta nämä on nykysuuntausta edustat, eli paksut pohjat, hyvät vaimennukset. Ehkä ei hiilikuitua välttämättä, mutta joku levy tai kovike täällä pohjan rakenteessa. Sitten on tuo Kajano, vanha luottopari. Asicsin käyttäjäksi on osittain palannut näitte ja kumuluksien ansiosta. Näissä on vähän pronaatiotukea täällä. On myös tämmöiset vähän halkomaiset, aika paksut. Mutta ihan lenkkeily hyvä, että näitä voin suositella. Samoin kuin näitä kumuluksia. Näitäkin on erilaisia nykyään olemassa. Tää on tämmöinen nastotettu malli. Kans Tomi Kanto nastotti ja lähetti. On ollut kovalla käytöllä useamman talven ajan. Sitten tää on tää Nimbus-kenkä, myytiin tyynyinä. Kyllähän nämä on pehmoset ja näin poispäin. Joillakin ehkä suosikki pari. Itsellä jäänyt kohtuu vähälle ainakin toistaiseksi. Paksu pohja, ei niinkään perinteinen kenkä. Tässä ei kyllä hiilikuitua mun mielestä ole, mutta jäykkä pohja kuitenkin. Sitten, en tiedä monesko kenkä menossa, mutta sitten tullaan vanhaan New Balance 890. Vielä löytyy kaapista tämmöiset aika vanhat. Näitä on jossakin treenikisoissa, vaikka triathlonissa. Miten 4 vuotta sitten tuli vedettyä, niin muutamia treenikisoja näillä. Ihan ok, hyvät. 880 on se suosikki, eikä 890. Sitten on tämmöiset vielä. Tomi Kanto lähetti Sauconit. Nämä oli niitä aikoinaan, kun tuli markkinoille Endorphin Speed. Tässä on tämä Proko oli se, missä on se hiilikuitu. Näissä oli muistaakseni kuminen. Tai semmoinen niin kuin tämä joku levy, mutta ei ihan kuitenkaan hiilikuitu. Tässä 10 minuuttia käsitelty Miikan kenkiä. Mitä tykkäsit, kommentoit, oliko tämmöisestä kenkäesittelystä mitään hyötyä. Tuossa ne on kengät läjässä kaikki. On Keniaan lähettänyt niistä aika monia kenkiä. Ja satoja on käyttänyt urani aikana.
en osaa edes laskea, kuinka monta sataa vuodesta 1995 on tullut kulutettua. Näillä ja tämän kuvan saattelemana hyvät keskiviikko illan jatkot. Morjesta!